yhtään mitään satana. On niinku lapsi hiekkalaatikolla satana. Joo. Oi morjes. Se helppo laittaa niinku vaidet ilmaan. Tää on ulkona niinku lumijukko tää kaveri. Tää. Jumalauta. Meneekö nyt taistella saatana muriksen? Se yritti se kiven saada tänne kasaan, kato tohon noin. Jee. Ei vitu. Toi paska leipoo siihen saatana. Juu. Oot vähän enemmän kierroksia, niin menotoppaa siihen. Ei kovin Tässä jarrukki on kyllä kompura edes saatana. Onks siinä painava jarrut? Olis, mut kun he ois kompura. Mä en oo ikinä nähnyt noin paskaa kaivaria ikinä. Katokki siinä hienosti toi etuumpio roikkuu tuolla reiästä. Mitä vittu joo. Kyllä niin viimeisempää koneella ei mitään. Joo. Mä en ikinä nähnyt noin paskaa. Musta se maksaa 40 €. Se on ihan perintö. Mä en oo ottais vaan ilman. Musta se maksaa 40. Ei tos touhustu oikeesti mitään. Vanha koneen saatana. Takataskukin kanittaa tuohon kulmahan, kun se kääntää tätä paskaa. Mitä vittu se touhuu? vittu kiven se yrittää rahata tänne, mutta se menee viikko saatana.